Tutkitaanpa varsin GeoGebrasta, minkälaisia kuvaajia tämä nyt sitten muodostaa. Meillä on tähän mennessä ollut niitä suoria parabeleja. Analyyttisessa geometriassa tuli ympyrän yhtälö teille vastaan. Nyt tulee uudenlainen funktio. Ja kyllä vaikka näin päin, että tuo tuolla ja tuo tuolla. Syöttökenttään, niin jos mä nakuutan ton K kertaa A-potenssiaksi, niin sen pitäisi luoda automaattisesti mulle liukusäätimet. Katsotaanpa, joo. Se teki K ja A sinne. Liukusäätimet tuolla K ja A vasta. A on nyt 1, eli tämän takia täällä on määritelty, että A ei saisi tässä eksponenttifunktiossa olla 1, koska tyypit 1 potenssiin mitä vaan, vaikka 1 potenssin miljoona, niin se on aina 1, eli tämä on kohtuullisen tylsä funktio nyt, funktioarvo on aina 1, jos tuo kantaluku A olisi tuossa 1, eli se on määritelty, että no se ei yleensä ole 1, siinä ei muuten mitään järkeä, emme saa mitään laskettavaa. Mä pikkusen muutan tuota kantalukua, olkoon se vaikka 2. Eli nyt siinä on K kertaa A-potenssiin, K kertaa 2 potenssiin, ja x-akselilla tämä eksponentti muuttuu x-akselilla. Kuvaaja on silloin tommonen. Eksponenttifunktion kuvaajat on tämmöisiä, ihan järeistään. Eksponentiaalinen kasvu. Olette ehkä joskus kuullut käsitteen. Esimerkiksi tässä muutama vuosi sitten oli tämmöinen jännä juttu, kun korona päällä, ja onhan se tietenkin tälläkin hetkellä se virus on edelleen elossa, niin silloin kun se tuli eka kertaa Suomeen, se viruksen tarttuvuus ihmiseen, niin se oli juuri tämmöinen eksponentiaalinen kasvu jossakin vaiheessa. Että se kasvoi räjähdysmäisesti. Eli tuosta meikän esimerkistä, korona-esimerkistä päättelet, että tämä on hyvin tärkeä käytännöllinen malli, matemaattinen malli, hyvin moneen arkielämän tilanteeseen. Aapo kysyi viime tunnilla, että mihin me tarvitaan näitä murtopotensseja ja erilaisia juuria. Ja sitten kun me lähdetään täältä ratkoon näitä tilanteita, niin me tarvitaan siinä yhtenä työkaluna niitä juurten ottamisia milloin mistäkin. Tämä on myös malli, tämmöinen malli on periaatteessa sijoittamisessa korkoa koron päälle malli, koron malli. Että jos te lyötte rahasumman pankkiin ja sille tulee tietyllä kasvuprosentilla joka vuosi korkoa sen edellisen rahasumman päälle, mikä otetaan prosentuaalisesti eli kertomalla, niin se on juuri tämmöinen eksponentiaalinen kasvu. Ei toki näin jyrkkä, mutta kuitenkin. Rahasumma lähtee kasvaa jyrkästi ylös. Erilaiset populaatiot lisääntyy, eläinpopulaatiot, jos niitä ei rajoiteta. Jänisten lisääntyminen on nimenomaan juuri tämmöinen. Yksi ehkä parhaiten lisääntyvä nisäkäs, mitä löytyy. No tietenkin kaikki hiiret ja tämmöiset, ne on vielä kovempia, mutta niitä nyt tahtoo menehtyäkin milloin minkäkin petoeläimen suuhun. Niin. Mutta jos jäniksiä ei metästetä, niin se on käytännössä tämmöinen se kasvu. Katosta läpi. Eläinpopulaatiot, bakteeripopulaatiot, väestömäärät. No, tietenkin väestön kasvullekin on rajat, mutta monet tämmöiset kasvut on juuri tämmöisiä. Eli me saadaan matemaattisia malleja tällä eksponenttifunktiolla, siksi näitä pitää opetella. Voidaan ennustaa, että mitä tulee tapahtumaan niillä malleilla. No katsotaanpa nyt sitten niitä muita skenaarioita, että jos tuo kantaluku, jos mä muutan tuota kertoja K tuossa edessä, eli moninkertaistan vaan tuota systeemiä, niin mitä tapahtuu? No eikä siinä se vaan kasvaa jyrkemmin, loivemmin, eli tuolla pystytään vähän säätämään sitä mallia tuolla kertojalla, ei siinä sen kummempia. Jos siinä ei ole mitään kertojaa, niin toi eksponenttifunktio leikkaa aina y-akselin korkeudelta 1, koska x on 0, tuo eksponentti on 0, mitä tahansa potenssin 0 on aina 1. Oli tuo kantaluku A ihan mikä hyvänsä. Ja sitten kun tuohon tulee kertoja, niin sitten se vaan korottaa tätä ylös. No sitten se skenaario, mitä Johannes tuossa kysyi, että no entä jos tuo A on, jos mä tosiaan 1 isommaksi, niin se vaan jyrkentää tuon kasvun. Jos mä laitan sen A siihen 1, eli kantaluku 1, tylsä, turha funktio, tällä ei tehdä mitään. Siksi se on tuolla määritelty. Sitten on määritelty, että A pitää olla positiivinen. No entä jos se on 0 ja 1 välissä, tuo kantaluku on desimaali,
Hupsista. Me saadaan eksponenttinen lasku täällä 0 ja 1 välissä. Tietenkin sen takia tyypit, että jos me korotetaan ykköstä pienempää lukua tuolla, ykköstä pienempi luku potenssissa, eli kertoo itsensä kanssa. Ykköstä pienempää lukua kerrotaan koko ajan itsensä kanssa x kertaa, niin sehän pienentää koko ajan sitä funktion lopputulosta, eli näin. Pienenee kohti nollaa itse asiassa. Eksponentiaalisen laskun käsite. Tässä on muun muassa puoliintumisaika. En tiedä, oletteko historiassa kuullut käsitteen puoliintumisaika tai jossakin muualla. Kun määritetään vaikkapa arkeologisten löytöjä, löytyy joku saviruukku jostakin hautautuneena, niin siitä otetaan mittaukset, että kuinka paljon siinä ruukun materiaalissa on jäljellä jotakin ainetta, jonka säilyminen me tiedetään, joku radioaktiivinen aine esimerkiksi, joka säilyminen me tiedetään, niin on olemassa tämmöinen systeemi kuin puolintumisaika, jonka perusteella me voidaan sitten takaperin laskea, että no kuinka vanha aine se, milloin tämä aine on joutunut tähän saviruukkuun, eli milloin tämä saviruukku on tehty. Takaperin, että kun se aine lähtee aina, kaikki aine lähtee aina häviämään, niin kuinka paljon sitä ainetta on enää nyt jäljellä, paljonko sitä on alun perin ollut. Esimerkiksi tämmöinen, se on just tämmöinen eksponenttinen lasku. Ainetta häviää joka vuosi prosentuaalisesti tietty sama määrä, niin se lähtee laskemaan. Muun muassa historialliset arkeologit joutuu käyttämään tälleen näitä eksponentiaalisia malleja. Eli eksponentiaalinen kasvu, eksponentiaalinen lasku. Nyt katsokaa, mulla on negatiivinen kantaluku, niin GeoGebra ei piirrä mitään. Tämä ei ole kerta kaikkiaan määritelty negatiivisella kantalukulla. Johtuen siitä ongelmasta, että negatiivinen luku potenssiin parillinen, positiivista, negatiivinen luku potenssiin pariton, negatiivista, eli se funktioarvot menisivät siellä ihan miten sattuu, siksi siitä ei voi piirtää mitään järkeä. Eli sitä ei ole vaan sitten määritelty negatiivisella kantaluvun arvoa. No kirjataanpa nuo ylös. Eli kun, mä otan tuohon nuo kuvan kaappaukset, eksponentiaalinen kasvu, eli kirjoittako näitä. Ja sitten eksponentiaalinen lasku. Kaksi eri kuvaa ja samantyyppiset. Ja kun se A on suurempi kuin 1, ja kun se A on pienempi kuin 1, 0 ja 1 välissä, suurempi kuin 0, mutta pienempi kuin 1. Joo, tämä on niinku semmoinen teoria, mikä teille pitää hallita. Koska esimerkiksi on hyvä suoraan tietää, kun näkee se funktio, niin pikkusen jo päässä, että minkälainen kuva sillä on kyseessä. No, sanotaan, että funktio on monotoninen. Tästä tulee ensi kurssissa varsinkin paljon tekemistä, paljon asiaa. Meillä alkaa mennä matematiikka niin sanotun matemaattisen analyysin puolelle, eli me tutkitaan paljon funktioiden kulkua, miten ne kulkee, se on meille tärkeää, varsinkin ensi kurssissa. No, funktio on monotoninen, jos se pelkästään on kasvava, tai sitten se on vähenevä. No. Ja tämän takia kaikki eksponentiaaliset tai kaikki eksponenttifunktiot on monotonisia. Tuo itse asiassa on tuo termi on aidosti
aidosti vähenevä pelkästään. Eli se ei missään vaiheessa käänny tai ole käänny laskuun. Ja otetaan tästä esimerkkejä. Siinä on joku eksponenttifunktio nyt. Siinä on kantaluku a-7 potenssin 2x. Aidosti kasvava. Ja nyt haetaan tietysti sitä, että tämä heti pitäisi pongata, että jaha, muuttuja on eksponentissa, eli tämä on eksponenttifunktio. Nyt se katosta läpi tai loiva lasku x-akselia kohti. Eli jompikumpi, ai niin mulla on tällaisen negatiivinen kantaluku, eli jompikumpi. Siinä on se aidosti vähenevyys, vähenee arvot kohti x-akselia. Siinä on se aidosti kasvavuus. Molemmat on monotonisia. Pelkkää laskua. Voidaan luottaa siihen, että ei täällä kuva ulkopuolella, tämä ei kepsaha missään vaiheessa niin yllätys nousuun täällä oikeassa reunassa jossakin. Ei varmasti. Tai sitten tämä kaveri tässä ei yhtäkkiä tuolla lähde ruudun ulkopuolella mihinkään syöksy. Ja nyt haettiin tässä tehtävässä aidosti kasvavuutta. Minkälainen pitää tuon kantaluvun olla? Tuo a-7, mitä sen pitää nyt olla? Johannes. No, sen pitää olla enemmän kuin 1. Just näin. Eli tästä kysymys. Kantaluku suurempi kuin 1. Just niin kuin mulla nyt täällä vetäisin tämän liukusäätimen tänne jonnekin. A vetäisin 1 yläpuolelle, niin lähti tulee kasvua. Veä 1 alapuolelle, niin tulee se lasku. Eli nyt sitten, jotta aidosti kasvava, niin a-7 kantaluvun, se on ainoa milloin merkitys. A-7 pitää olla suurempi kuin 1. Ja ratkotaan tämä suunnattoman vaikea ensimmäisen asteen yhtälö pinnistäkään. Olisin voinut ehkä vähän haastavamman tästä suunnitella, mutta ei nyt näin aamutunnille jaksanut. Siirretään -7 toiselle puolelle, niin sehän olisi niin kuin siinä. +7. Eli jos A on suurempi kuin 8, niin homma pysyy, kantaluku pysyy 1 isompana. Esimerkiksi 9, miettikää 9 - 7 tuohon. 2 potenssia jotakin katosta läpi.